moikka! Mulla on nyt vähän flunssaa, mutta niin mä ajattelin nyt tehdä tämmösen niin siis flunssajutusta, että niin, että mulla on nyt flunssaa ja mun ääni saattaa kuulostaa oudolta. Mutta mä teen nyt leivijauhe haasteen. Mulla on purkissa leivijauhetta ja tämmönen lusikka, niin mä laitan sitä leivijauhetta. Apua, en mä uskalla. Ui perse. Näin, tässä on nyt leivijauhetta. Toivottavasti tää ei ole pahaa. Mä laitan hiukset tonne taakse. Okei, tää on paha, mä tiedän sen jo nyt. Okei. Ei, en mä uskalla. Okei, äänitään nyt. Oh. Hyvä. Hyi, älkää ikinä kokeilko. Moikka!